Vapautuksen hetken vähäksi aikaa. Oikein Jumalan rauhaa ja armoa. Ja valoitu. Ja terveisiä meiltä päin, eli Lammilta. Sielläkin meitä on muutamia uskovaisia ihmisiä. Ja terveiset myös Alavudelta, jossa olin tänään päivällä. Siellä oli useampi kuin yksi ihminen, jotka sanoi mulle, että kerran nyt Kurikkaan terveisiä ystäviä, joten ottakaa vastaan. Tämä on tämmöinen aika ollut tämä vuosi, vähän vaihtelevasti, että on pitänyt varoa kauheasti melkein olemassaoloaankin. Ja minäkin, kun olen pölyallergikko, niin mä silloin tällöin vähän yskäisen tai rykäsen, älkä alko yhtään huolissanne. Tällä ei ole mitään tekemistä tietääkseni koronan kanssa. Mutta vähän semmoinen fiilis oli tuolla aikaisemmin kotona kotipuolessakin, kun menin kauppaan ja kerran rykäsin, tuntui koko kauppa säpsähtää. Helsinkiin päin mä en uskaltanut mennä ollenkaan, kun oli sellainen ilmapiiri, että jos kerran yskäs, niin lyödään käsirautoihin. Se olla siinä sitten allergikko. Mutta tämä vuoden aika on tämmöinen pimeä, ja tänäänhän onkin Lusian päivä. Eli vähän valoa sitten julistetaan tänä päivänä. Ja tämä pimeä vuoden aika toi mieleeni erään tapauksen, jonka kuulin vuosia sitten jossakin. En muista, onko täällä kertonut, mutta kerron kuitenkin nytkin. Nimittäin Englannissa oli tapahtunut semmoinen asia, joskus semmoinen julkinen debatti käyty, sellainen julkiateisti kuin Richard Dawkins, joku saattaa nimen tietääkin. Hän oli julkisuudessa antanut tällaisen tietynlaisen kommentin ja sitten siihen oli vastannut julkisuudessa samalla tavalla Englannin johtava apologeetti eli uskon puolustaja John Lennox. Ja tämä ateisti Dawkins oli tällä tavalla sanonut, että uskonto on satu, joka on keksitty niitä varten, jotka pelkäävät pimeää. Ja sitten Lennox vastasi tähän, että ateismi on harha, joka on keksitty niitä varten, jotka pelkäävät valoa. Aamen. Tiedämme, miksi ihmiset pelkäävät valoa, etteivät pahat teot paljastuisi. Ja sen takia me rukoillaan, että ihmiset tulisivat synnin tuntoon, että se paha olo voittaisi sen toisen pahan olo. Olisi vielä pahempaa jäädä synteihinsä. Se on Herran armoa, että tulee semmoinen surkea olo, että haluaa kääntyä Herran puolelle. Ja tekstini tänä iltapäivänä on Jesajan kirjasta. Jesaja oli yksi profeetta, joka puhui hyvin paljon Jeesuksesta, Messiaasta ja Jeesuksen syntymästä ja muistakin asioista häneen liittyen. Ja yksi tällainen kohta löytyy Jesajan 8. luvun loppupuolelta, eli viimeinen jae siitä 8. luvusta ja sitten 9. luvun alkua. Siinä 9. luvussa on paljonkin asiaa Messiaan syntymisestä, mutta minä luen vain viimeisen jakeen 8. ja 1. luvun 9. Ja tämä teksti kuuluu näin. Entiseen aikaan Herra teki halveksituksi Sebulonin maan ja Naftalin maan, mutta tulevina aikoina hän saattaa kunniaan meren tien, Jordanin tuonpuoleisen alueen, pakanoiden Galilean. Kansa, joka pimeydessä vaeltaa, näkee suuren valon. Niille, jotka asuvat kuoleman varjon maassa, loistaa valkeus. Vaikka näiden jakeiden välissä on lukujen vaihdos, niin mielestäni nämä nimenomaan kuuluu yhteen nämä kaksi jaetta. Ja tietysti myös jatko vielä 9. Ja tästä tekstistä, siitä voi nostaa monta mielenkiintoista pointtia. Ja mainitaan nyt ensin, että Jesajahan profetoi tämän jotain 700 vuotta ennen Jeesusta. Ja se toi tämä lause, nämä lauseet tässä toi erikoisen näkökulman tähän
alueeseen, eli Galileaan, ja noihin nimenomaisiin Israelin sukukuntien asuinalueisiin, Zebulonin, Naftalin ja alueisiin, jotka tässä mainitaan. Ja sitten siellä sanotaan, että Herra teki sen alueen halveksituksi. Mitä tämä tämmöinen meinaa oikein? No sillä on historialliset syyt. Silloin kun Joosuan aikana, niin nämä heimopäälliköt ja heimot heidän perässään sitten menivät sinne luvatummaan eri alueille, sen mukaan miten arvottiin heille asuinseutuja, niin monet näistä ruhtinaista ja heidän koko sukukuntansa niin eivät oikein joko kyenneet tai halunneet vallata niitä alueitaan kokonaan, vaan sinne jäi näitä vanhoja kansoja, entisiä kansoja. Siellä sitten sekoittuivat ajan mittaan ja tuli niin sanottua sekakansaa, ja se oli myös tottelemattomuutta näiltä heimoilta. Jumala oli käskenyt, hoitakaa homma täysin, koska siellä näiden kansojen synnit oli tullut niin korkeiksi, että Jumalan raja oli ylitetty. Ja sitten se toi heille ongelmia. Tavallaan tässä mielessä he sai osakseen, niin kuin, että heidän hengellinen merkityksensä halpeni. Ja se kyllä huomattiin Juudeassakin, eli etelässä. Ja heitä oikeasti halveksittiin. Sitä pidettiin sekakansana ja vähäpätöisenä. Voiko Galileasta muka tulla mitään hyvää? Jopa nämä, ketä Jeesus opetuslapsekseen kutsui, ihmetteli tätä asiaa. Natanael kysyi tämän kysymyksen Filippokselta. Ja tähän halveksuntaan liittyy tietysti myös sekin asia, että pohjoisvaltiot olivat olleet jotain satoja vuosia tietysti Joosuan ajan jälkeen, niin oman syntinsä tähden pakkosiirrossa Assyriassa. Ja sielläkin oli tapahtunut kansojen sekoitusta. Ja osa näistä heimalaisista ei tullut takaisin, edes tullut ollenkaan takaisin, eikä ne tullut vieläkään. Niitä on ympäri Itä-Eurooppaa ja maailmaa edelleen, näitä pohjoisen kansoja juutalaisia. Ja sitten siellä edelleen siellä puhuttiin erästä aramean kielen murretta, sivumennen sanottuna. Aramea oli tästä syystä myös Jeesuksen kotikieli. No näistä syistä tämä seudun väestö eli jotenkin henkisessä pimeydessä tai vähintään hämäryydessä. He oli vähän niin kuin toisen luokan kansalaisia israelilaisina. Galilea on kaunista seutua, niin kuin siellä käyneet tiedätte. Mutta sitä seutua ei tuohon aikaan juurikaan kehitetty, joten se oli myös taloudellisesti huono aluetta. Siinä oli hyvä etelä ja huono pohjoinen. Onneksi tänä päivänä tilanne on vähän parempi. No, siihen aikaan Nasaret oli yksi näistä Galilean kaupungeista. On se edelleen tietysti. Silloin se oli mitätön pikkukylä tai kaupunki. Kaupungiksi sanottiin vaikka ainakin TV7-opettaja Mark Driscollin mielestä. Siellä oli kuulemma satakunta asukasta. Voi olla, että oli enemmänkin, mutta hän sanoi sitä yhden kaivon kaupungiksi, eli se oli niin pieni pikkukaupunki, että sen verran oli väkeä, joille riitti vettä yhdestä kaivosta. Ehkä. Ei kuitenkaan merkittävä paikka. No sitten Jesaja mainitsee täällä profetiatekstissä myös meren tien. Läpi Galilean kulki silloin karavaanireitti Egyptistä Mesopotamiaan, tai päinvastoin, kummin päin haluat sen ajatella. Kuitenkin se tuli meren rantaa sieltä ja sitten kääntyi Galileassa itään ja meni sieltä sitten Mesopotamiaan. Siellä kulki karavaania ja se antoi tälle Galilean alueelle edes jonkin verran merkityksellisyyttä. Siellä hieman käytiin kauppaa, mutta se oli kuitenkin aika pitkälti semmoinen, niin kuin Nasaretkin vaikka, että ei sinne paljon pysähdytty, se oli aika mitätön paikka, se oli vähän niin kuin Lammi Suomen kartalla, että Tampereelta mennään Lahteen ja Lahdesta Tampereen, kukaan ei poikkea Lammille, kyllä 3 kilometriä pitäisi vaan mennä sivuun, niin kukaan ei tule. No, se siitä, me saamme olla rauhassa. Toisaalta Nasaretissa siellä oli kuitenkin ainakin juutalainen synagoga, ne oli omasta mielestään ihan kunnon juutalaisia, vaikka ei jerusalemilaisten mielestä välttämättä ollutkaan.
viimeistään Jeesuksen aikana siellä oli synagoga, koska hän meni sinne. Ja näitä tietysti synagogien juutalaiset mielellä rakensivat pienempiinkin kaupunkeihin. Ja niitä tuolla oli. Tämä Nasarethan sijaitsee vähän niin kuin siellä Genesaretin ja Välimeren välialueilla, muutama 10 kilometriä Genesaretilla, mutta kuulemma siellä Genesaretin ympäristössä oli tuohon aikaan, ainakin historiitsijä Josefuksen mukaan, 250 000 asukasta ja 400 kaupunkia ympäri järveä siellä rinteillä ja rannoilla. Olihan niitä siinä Jeesuksen aikana ihan tuhkatiheä. Mutta ne oli siis aika pieniä. Tänä päivänä siellä on yksi kaupunki, Tiberias. No, käytännössä tietysti on muitakin pieniä, pienempiä, mutta yksi suuri kaupunki. No, sellaiset oli olosuhteet, ja kyllähän Nasaretkin nykyään on merkittävä paikka. Joku sanoi, että siellä olisi 80 000 asukasta. Eli se on isompi kuin Lammi. Onko isompi kuin Kurikkakin? On se vähän. Juuri ja juuri. Joo, niin mä ajattelin. Täällä Pohjanmaalla pitää olla varovainen. No niin, mutta Jumala näkee toisin kuin ihmiset, kuten tiedämme. Galilea ja Nasaret eivät paljon arvoa saaneet, mutta Jumala näkee aina niin kuin omalta kannaltaan asiat, ja hän ei arvosta sellaista suuruutta, mitä ihmiset arvostavat, ja päinvastoin. Se, mikä ihmisten silmissä on vähäpätöistä ja pientä, Jumala nimenomaan usein katsoo sen puolen, koska hän näkee sen arvon, mikä on yhdellä tavallisella ihmisellä jossakin peräkylän takana vaikka, tai missä vaan. Ja niin oli täälläkin. Ainakin kaksi erityistä nasaretilaista ovat jääneet historiaan lähtemättömästi. Tiedämme, ketä he oli. Joosef ja Maria. Kyllä. Maria oli tuohon aikaan ilmeisesti teini-ikäinen neitonen, kun enkeli Gabriel tuli hänen puheilleen. Silloin, kun Jumala tekee kaikista tärkeimpiä asioita maailmassa, hän lähettää luottomiehensä paikalle, ja sen nimi on Gabriel. Olen tuolla omassa seurakunnassani Lammilla tämän vuoden aikana tammikuusta tuonne alkusyksyyn asti tutkinut Danielin kirjaa. Ja sitten ne on kaikki YouTubessa 18 raamattotuntia Danielista. Ja sitten jos ei mikään ei muu tahdo riittää, niin sitten voi mennä sinne ja ottaa isot eväät viereen mukaan ja kuunnella 18 tuntia Danielia. Niin sielläkin mä todistin, että silloin kun oli tosi kysymyksessä, niin Jumala lähetti Gabrielin. Hän oli ykkösketjun mies ja on edelleen siis enkelimaailmassa. Ja Gabriel tässäkin asialla, Luukas 1 ja jakeesta 30. Älä pelkää, Maria, sillä sinä olet saanut armon Jumalan edessä. Katso, sinä tulet raskaaksi ja synnytät pojan, ja sinun on annettava hänelle nimeksi Jeesus. Hän on oleva suuri, häntä kutsutaan korkeimman pojaksi, ja Herra Jumala antaa hänelle Daavidin, hänen isänsä, valtaistuimen. No niin, mitäs sitten? Se olikin melkoinen ilmoitus, se tuli ilmeisesti hieman yllättäen. No, Maria olisi voinut selitellä ummet ja lammet kaikenlaisia, että ei hyvänen aika, että tästähän tulee suuria ongelmia. Mitä Joosefi sanoo? Ja miten mä isälle ja äitille tämän selitän ja mitäs muuta? Ja sitä paitsi mä oon alaikäinenkin. Ei ole yhteiskunnallisia oikeuksia, en voi toimia todistajana eikä äänestää eikä mitään muutakaan. Mikä juttu? No, hän ei sitten sitä listaa esittänyt siinä Gabrielille ja luetellut näitä kaikkia ja sanoi, että no entäs nämä jutut sitten? Vaan hän hetken ehkä mietti, emme tiedä kuinka kauan siinä piti asiaa puntaroida, mutta hän sanoi, minä olen Herran palvelijatar. Tapahtuko minulle sanasi mukaan? Ja se oli aikamoinen askel, vaikka se on nopeasti sanottu. Mutta sillä oli hintansa. Hän varmasti tiesi, että tällä jutulla on hintansa. Ja olikin. Ja sillä oli hintansa myös Joosefille. Hänen sulhasmiehelleen. Hänkin sai sanoman unessa. Tai siis hän sai unessa. Matteus 1 kertoo siitä, jakeesta 20. Joosef, Daavidin poika, älä pelkää ottaa Mariaa vaimoksesi, sillä se, mikä hänessä on siinnyt, on pyhästä hengestä. Hän synnyttää pojan, ja sinun on annettava hänelle nimeksi Jeesus, sillä hän pelastaa kansansa sen synneistä. Tämä tuli oikealla hetkellä.
Jumala on aina oikealla hetkellä asialla. Olet ehkä huomannutkin sen joskus. Hän saattaa olla jopa minuutilleen oikealla hetkellä. Tässä oli nimittäin taustalla se, että Joosef oli vähällä vetäytyä. Hän suunnitteli asiaa jo. Ja se oli sillä hilkulla. Ja sitten taas, oliko Gabriel? Ehkä oli taas asialla. Nyt on tartuttava hetkeen. Ja Joosef suunnitteli, että koska hän kumminkin rakasti tietenkin Mariaa syvästi, mutta hän oli todella hämmentynyt, että ei pojat, mitä tässä on tapahtunut? Onko tässä jotain, mitä mä en tiedä? Ja sitten hän suunnitteli, että hän hoitaa tämän nyt mahdollisimman kauniisti ja hiljaisesti, että ei tehdä tästä haloota ja juttua. Hän olisi voinut tehdä julkisen jutun ja nostattaa Marian suuren häpeään ja jopa vaatia hänen kirittämistä. Mooseksen lain mukaan. Mutta hän ei tehnyt sitä. Hän ajatteli, että hoidetaan tämä niin hiljaa ja kauniisti kuin mahdollista, mutta mä en voi muuta. Tämä on nyt jotenkin vaan pantava poikki tämä homma. Silloin Gabriel tuli ja ilmoitti tämän jutun. Ei. Suunnitelma on toinen. Ja Joosef sanoi, niin onkin. Joo, näin me tietenkin tehdään. Sitähän mä just sanon. Amen. Ja se oli hienoa, että Joosefi oli mies, joka kuunteli Herraa myöhemminkin. Se pelasti tämän perheen hengen, kun ajatellaan siis inhimillisesti. Jälleen enkeli ilmestyi sitten lähde Egyptiin. Herodes suuri jahtasi murhatakseen Jeesuksen. Mutta Jumalalla on aina konstit ja hän menee aina pari askelta edellä. Se on hyvä palvella Herraa, koska hän menee aina edellä. Ja näin täyttyi, sekin on Jesajan profetiaa, tuolla pari lukua aikaisemmin, katso, neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää pojan. Ja ehkäpä sitten Joosefkin tähän tajusti, no tosiaan tämähän on kirjoitettu täällä, että miksi mä heti tätä tajun. Mutta näin se meni. Ja nyt kun puhutaan näistä galilealaisista ja nasaretilaisista näiden kahden kohdalla, niin itse asiassa myös Jeesuksen opetuslapset olivat näitä halveksittuja nasaretilaisia, siis galilealaisia. Betsaidasta oli muutama, sitten oli sieltä huudeilta useita. Ja itse asiassa muuten Jeesuksen opetuslapsissa oli hänen serkkujaan ja pikkuserkkujaan. Tätä ei kerro Raamattu, mutta tämän kertoo Josefus ja muutamat muut kirkkohistorioitsi. Siellä on aika pienet piirit. Kyllä ne tunsi toisensa. Melkoisella varmuudella nämä Jeesuksen ja opetuslasten kohtaamiset, niin ei ne ollut ensikohtaamisia. Jollain tavalla varmaan tiedettiin ja tunnettiin toisiaan. Se ehkä selittää sitten myös nopeita lähtemään. Ne tiesi vähän taustoja. Ainakin hieman. Mutta siellä Jeesus kutsui näitä galilealaisia. Myöhemminkin se ilmenee sitten evankeliumeista, että ei niitä todellakaan siellä oikein noteerattu siellä Jerusalemissa, että nämä tämmöiset tyypit tännekin on tullut nyt sitten. Ja Johannes Kielimurrekin paljastaa heidät ja kärry kävi siellä siinäkin mielessä. Ja ehkä ne haisi kalalle. Ja kalamiehiähän nämä oli suuri osa. Ja jotenkin kaikessa tuli esille se, että nämä on pikkusen niin kuin nyt väärän luokan väkeä. Ei voida ottaa todesta tämmöistä messiaskandidaattia, varsinkin kun noi on vielä sen kavereita. Ja sitten siellä on vielä muitakin. Esimerkiksi Magdalan Maria, jonka maine oli lievästi sanottuna kyseenalainen. Ja sitten siellä oli roomalaisten hännystelijää, Leivi Matteusta, tullimiestä, jota kaikki vihasivat. Ei pojat. Joku mättää tässä hommassa. Se ei ole käynyt mitenkään Juudan isoilla herroilla. Mutta kuten esimerkiksi tämä Magdalan Marian tarina kertoo, niin jokaisen ihmisen elämä on äärimmäisen arvokas elävälle Jumalalle. Olipa hänen taustansa mikä tahansa. Ja siitäkin muuten perimätieto tietää kertoa, että Magdalan Maria sittemmin, josta sitten Jeesus karkotti 7 riivaajaa ja hän seurasi Jeesusta aina sinne asti, missä opetuslapsetkin juoksi pakoon. Maria vielä pysyi kelkassa ja jokunen muu sitten.
niin Josefus kertoo tässä, tai joku muu näistä muinaista kirjoittajista, että Magdala Mariasta tuli seurakunnan johtaja. En nyt muista paikkakuntaa, mutta hän palveli Jeesusta ihan kokoaikaisesti vanhaksi asti. Jumala kun kutsuu, niin se asia on selvä, kun siihen kutsuun itse sitoutuu täysillä. Niin, täällä pienessä Nasaretissa jatkuu elämä kutakuinkin entisellään enkelivierailujen jälkeenkin. Ja näiden kahden nuoren, mikä Joosef oli kumminkin hieman vanhempi Mariaa, niin heidän elämässään kuitenkin oli jotakin aivan radikaalia, täydellisesti muuttunut, joka pikkuhiljaa vasta sitten tietysti tuli näkyviin. Ja jotakin todella suurta, mikä tuli muuttamaan koko tämän maaplaneetan ja ihmiskunnan historian lopullisesti ja täydellisesti. Jotakin siitä on vielä edessäpäin. Onneksi on se paras puoli. Jeesuksen kuningaskunta on tulossa. Mä olen muuten nyt sanotaan vielä tämmöinen suluissa tämäkin, että nämä viimeiset 4 raamattuopetusta, mitä itse olen YouTubeen laittanut tänä syksyn, niiden otsikko on Tuleva Jeesuksen kuningaskunta. Eli on siinä käsitellyt Jeesuksen paluuta ja 1000-vuotista valtakuntaa. Tulee mieleen Healing Rooms-verkoston kansainvälinen johtaja Cal Pierce. Hän kerran oli Suomessa ja piti konferenssiaan sitten Helsingissä ja jossakin kohtaa sitten nosti raamattunsa korkealle ylös ja sanoi, että minä olen lukenut tämän kirjan viimeisen luvun, me voitamme. Yes. Aamen, me voitamme. Nyt vielä hikoillaan ja tuskaillaan ja meillä on vaikeatakin monta kertaa. Ei omalla näköjään niitä estä, mutta siellä hän on mukana kanssasi. Hetkeksikään et jää yksin, vaikka olisi mitkä olosuhteet ja tilanteet. Näin oli näidenkin kanssa. Ei ollut helppo. Ne joutuivat elämään, Maria ja Joosef, niin kuin viittasin, elämään aikamoisessa paineessa tämän tekemänsä ratkaisun, oikean ratkaisun johdosta. Eihän me voida sillä tavalla Herraa palvella, että kun Jumala antaa meille kutsumuksen, niin me sanotaan, että joo, muuten tämä olisi tosi mukavaa, mutta kun se on vaikeaa, niin mä en voi. Ei, me lähdetään, vaikka se on vaikeaa. Kun me tiedetään, että Herra on kanssamme aina. Siellä nimittäin, vaikka Jumala oli ilmoittanut tämän ja ne tiesivät, se oli päivänselvä asia, että Jumalan henki on vaikuttanut tämän raskauden ja syntymän. Niin ei sitä kaikki tosissaan ottanut. Se on aivan varma, että siellä jutut kiersi. Kaiken näköistä juorua nurkkien takana ja pimennoissa ja muualla ja supatettiin ja vähän merkitseviä katseita sitten sinne päin. Ne eli tässä paineessa ja Joosef otti päälleen omalta osaltaan tämän häpeän. Hän kantoi sitä koko elämänsä loppuun saakka omalta osaltaan. Puolusti Mariaa ja se oli miehekkäästi tehty. Hän oli tosi mies. Ja tätä asiaa ilmentää, tai oikeastaan paljastaa sekin, mikä myöhemmin sitten, kun Jeesus oli jo aloittanut julkisen toimintansa siellä Jerusalemissa ja Juudeassa muutenkin, niin hän oli sitten vähän väliä napit vastakkain näiden variseusten ja kirjanoppineiden kanssa, jotka ei häntä halunneet hyväksyä. Vehkeilivät ja punovat juonia suunnilleen alusta alkaen. Kävelivät vaan hänen perässään sitä varten, että sanoi, tee yksikin virhe, niin me tartutaan siihen heti. No tällaisia keskusteluja siellä kun käytiin, niin sitten ne vähän taas ottivat nenänsä siellä ja sanovat Jeesukselle hyvin merkitsevästi, että me emme ole aviorikoksesta syntyneitä. Meillä on yksi Jumala Isä. Ymmärsimme vihjeen, mitä he tarkoittivat. Tämmöiset jutut kiersi siellä koko ajan. Ja ne jutut kiertää edelleen. Kyllä. Ei se ole mihinkään hävinnyt, tämäkään valhe. Mutta Jumala ottaa aina riskin ihmisten kanssa. Ja mekin voidaan ottaa Herran kanssa riskejä. Ei kaikki sitä iloitse, että sä seuraat Jeesusta, niin kuin olet huomannut. So what? Kysymys on siitä, ketä aiot miellyttää. Kun me miellytämme Herraa, sillä on seurauksia. Sillä on hyviä seurauksia ja sillä on ulkoapäin tulevia vaikeita seurauksia. Paineet tulee. Väärin ymmärtämistä, vahingon tekoa. Monet ihmiset seuraa Jeesusta henkensä kaupalla.
Kun Maria päätti seurata Jeesusta, niin me näemme hänessä erittäin kauniilla tavalla sen, mitä se vaikutti hänessä itsessään. Kun hän meni sitten sinne Juudeaan, etelään Elisabetin, serkkunsa Elisabetin, eli Johannes Kastajan vanhempien Sakarian Elisabetin luokse, niin sitten siellä hän alkoi profetoida ja ylistää Jumalaa. Ja Marian kiitosvirsi on tallennettu tänne Raamattuun. Se on tosi kaunis. Hän alkoi laulaa, näin olettaisin, että se tuli laulamalla, mutta vaikkei, niin ei se väliä. Hän alkoi ylistää Jumalaa täysin profeetallisessa hengessä. Ja toi koko ajan asia toisensa jälkeen toi esille Jumalan ihanuutta ja suuruutta. Ja että se on myös kohdistunut häneen. Hän on katsonut palvelijattaren alhaisuuteen. Jumala ei katso ihmiseen. Minä siis, hyvänen aika. Näin on tapahtunut. Niin kun ihminen seuraa Jeesusta kuuliaisuudessa ja vastaa Jumalan kutsuun kyllä, niin se merkitsee sitä, että sun sieluun tulee ylistys. Sä alat laulaa ehkä. Usein se tulee myös laulunaisille. Ja sitten taas, jos me ollaan tottelemattomia ja kieltäydytään, niin meidän sieluumme tulee synkkyyttä. Uskovanakin joskus me ollaan valintojen edessä ja Jumala kutsuu johonkin ja sitten kun sä valitset oikein, se aina vahvistaa uskoasi. Sä tulet aina täyteen iloa. Sen takia uskovat on aina kauhean iloisen näköisiä. Mihin tahansa seurakuntaan mä menen aina hymyillään. Mennään koko joukon aina iloisia ihmisiä. Aamen. Mutta sitten, jos käy niin, että me kierretään ja lähdetään toiseen suuntaan, niin kuin Joonan konsanaan merille asti meni, niin se aina heikentää uskoa. Tulee huono olo. Siitä se on hyvä ilmapuntari tavallaan, koska sitten me tiedetään, että mulla on joku asia hoidettavana kuntoon. Ja me palaamme Herran luo, jos on joku tämmöinen asia. Niin, tuolla Marian kohdalla niin se näyttäytyy erittäin kauniina ja mahtavana se, että se kuuliaisuus synnytti hänessä aivan erikoisen tämmöisen Pyhän Hengen tuoman niin kuin ilon ja laulun ja profeetallisuuden. Tuolla Lammilla meillä on ollut monia ulkomaalaisia, eli Lähi-idästä ja Afganistanista, Afganistan, Iran, Irak, Somalia, ainakin näistä maista ja vielä jostain muualtakin, niin ihmisiä, jotka on muuttaneet sinne turvapaikan hakijoina siellä olleet ja ovat. Ja monet heistä on, tai sanotaan, että useimmat heistä, ellei kaikki, he on olleet Suomeen tullessaan jollain tavalla ilmeisesti tämmöisiä nimimuslimeita, niin kuin Suomessa on nimikristittyjä. He on nyt sattunut syntymään muslimin maahan ja ei ole vaihtoehtoja. He eivät koskaan valinnut sitä välttämättä. Käydään moskeijassa, koska muuten tulee ongelmia. Tai sitten ei edes käydä. Ja tämmöiset ihmiset, monet, he on avoimia ja vaikka heille on selitetty alusta alkaen, lapsesta alkaen, että kristityt on pahoja ihmisiä. Sitten kun ne on joutunut henkensä hädässä pakenemaan, ei kaikki välttämättä ole. Sieltä monenlaista aineista tietenkin tullut, mutta merkittävä osa on semmoisia, että ne on oikeasti henkeään paossa. Ja näitä ihmisiä on sitten tullut meidänkin seurakuntaan, käveli ovesta sisään vaan, niin kuin me on sanottu siellä toisillemme, että lähetyskenttä käveli ovesta sisään. Me oltiin niin laiskoja, että me lähdettiin lähetyskentälle, niin kenttä tuli tänne. Ja sitten kymmenittäin, sanotaan, että 30 ja vähän päällekin, niin itse olen on kastaa. Uskoon tulleita, entisiä muslimeita. Ja sitten joitakin heistä olen johtanut itse uskoonkin. Ne on aina siellä joitakin viikkoja tai kuukausia ja sitten punnitsee asiaa ja sitten ne tekee päätöksensä. On niitäkin, jotka on käyneet kerran tai pari ja niitä ei enää näkynyt. Mutta ne, jotka jää, niin ne on sitten, me nähdään, että Jumala on tehnyt heissä todella työtään. Ja viimeisin tällainen tapaus oli 3 päivää sitten. Ihan meille uusi arabiperhe, irakilaisia, jotka tämä mies siis on käynyt meidän seurakunnassa muutaman kerran. Rouva on niin sairas ollut, että hän ei ole pystynyt lähtemään, on sekä psyykkisesti että fyysisesti ollut melkein vuoteen omana ja sitten muutenkin hyvin suuria vaikeuksia
siinä, että kun on annettu parikin negatiivista päätöstä, niin joka hetki, öin ja päivin oikeastaan se pelko, että koskaan poliisit ovella ja pakotetaan lähtemään ja se merkitsisi kuolema. Tämä on aika järkyttävä tilanne ollut heille. Ja siellä kerran kävin heidän kotonaan ja tapasin tämän rouvankin ja kyllä se oli niin lohduton jotenkin se tilanne. Ja mies hoitanut kaikki asiat. Kun 2 lasta perässä, toinen vauva, 1,5 vuotta. Mies hoitaa kaikki, ihan kaikki asiat kuukaudesta toiseen. Tosi kausi, ihan niin kuin Joosef, tosi mies. Niin, sitten 3 päivää sitten olimme heillä sitten käymässä. Kun tiesimme, että he on nyt muutaman kuukauden tässä, tai ehkä 2 kuukautta. Näitä hengellisiä asioita puntaroineet ja viestittäneet jo vähän, että he on hyvin avoimia ja halukkaita, että heitä todella kiinnostaisi. Niin olimme siellä 3 päivää sitten heille ja kyllä voi sanoa, kuulkaa, että kun on 10 vuosia ollut pastorina ja joitakin ihmisiä kyllä ennemminkin johtanut Herran tielle, niin kyllä se oli tilipäivä. Raha ei tullut yhtään, mutta siinä mielessä, että minun ruokani on se, että minä teen lähettäjäni tahdon ja täytän hänen tekonsa. Ja keskustelun jälkeen saimme sitten johdattaa syntisen rukoukseen. Minä suomeksi vaimoni Anne käänsi englanniksi ja sitten he molemmat ymmärtää englantia kohtuullisesti, niin sitten toistivat englannin kielellä näin. Ja sitten lopuksi julistimme heille täydellisen armon ja anteeksiannon kaikista synneistä ja menneistä ja julistimme heille turvaa. Ei ole enää tarvi enää pelkojen alla, nyt te olette perheessä. Öin päivin 24 tuntia vuorokaudesta Jumalan perheenjäseniä. Niin kuulkaa, mä en ole eläessäni varmaan monta kertaa, jos koskaan nähnyt sellaista muutosta, mikä ihmisessä, varsinkin tässä rouvassa tapahtuu, kun hän on siellä niin kuin alamaissa ja sitten syttyy valot silmiin. Ja tulee se toivo, tulee hymy, jota en ollut nähnyt. Ja tulee semmoinen kiitollinen mieli, että ihan niin kuin kuolemasta elämään ihminen nousee. Niin se on ihme. Ja Pyhä Henki saa tämmöistä asiaa aikaan ihmisessä aina, kun tehdään kuuliaisuuden mukainen päätös. Niin tulee elämä. Se on aina joka kerta niin ihmeellistä nähdä se elämän syntyminen. Pyhän Hengen työtä. On etuoikeus olla mukana tällaisessa edes silloin tällöin. Jumalan ajatukset on Jumalan ajatuksia. Tämäkin perhe oli pitkään todella vaikeassa tilanteessa joka suhteessa. Aivan joka suhteessa. Mutta Jumala näki heidät. Yksi toinen uskoon tullut 1,5 vuotta sitten uskoon tullut arabi perhe, se perheen isä, antoi tälle miehelle vinkin, että kuule, mene kirkkoon. Toinen ensin, että mitä? Mä oon muslimi, en mä voi kirkkoon mennä. Ei kun mene sinne vaan, ei sun kuinkaan käy. Sitten hän tuli hyvin varovasti eka kerran, ja tämä oli lopputulos. Jes, kiitos Jeesus. Jumala näkee ihmisen, pienen ihmisen siellä, missä hän on ja miten hän kärsii. Ja on kanssamme niissä olosuhteissa, missä kukin sitten olemme. Ja tuollakin, missä sitten Marian ja Joosefin tie vei sieltä Nasaretista verotuksen johdosta. Pyöresti joku varmaan 150 kilometriä, riippuu tien mutkaisuudesta, ehkä enemmänkin. Niin sinne Betlehemi, vielä Jerusalemistakin etelään 10 kilsaa suunnilleen. Sinne suvun kotikonnuille, Joosefin suvu. Niin siellä sitten ei heille ollut paikkaa, mihin mennä. Varmaan oli verotettavia muitakin tullut paikalle. Ja en tiedä, vaikka nämä jututkin olisi kiertänyt. Joo, meille ei mahdu, kiitos vaan, että pysykää. Tämä nyt on mun spekulaatiota, mutta en olisi lainkaan yllättynyt, että tämmöistä raadollista tämä ihmisen elämä on. Ja sinne sitten he menivät ja siellä vaihteeksi, ei kalanhajussa, mutta lannanhajussa kumminkin sillä kertaa. Sitten suurimmat maailman historiaa kääntävät asiat tapahtuivat. Ja Jeesus syntyi siellä. Ja näin sitten nämä Galileassa asuneet nuori pari siellä pimeydessä tässä mielessä, mitä se niin inhimillisesti on, ja myös hengellisestikin jossain määrin, niin näkivät suuren valkeuden. Ja sen kautta se valkeus tuli kaikille muillekin galilealaisille, kun evankeliumia Jeesus sitten alkoi siellä julistaa. Sieltä hän aloitti ja siellä hän paljon työskenteli ja kulki välillä etelään, Juudeaan ja takaisinpäin ja niitä reissuja oli.
Ja valo, Jumalan valkeus Messiaan kautta tuli sitten koko Israelin kansalle ja sitten sen kautta koko maailmalle. Ajatelkaa tänne Pohjolan perukoillekin, tänne pakanamaille. Satoja vuosia sitten tuli joku ihminen ja rupesi julistamaan täällä evankeliumin valoa. Ja me ollaan saatu tulla uskoon. Joku on ollut uskollinen eikä sanonut, että ei sinne Suomeen kannata mennä, siellä on jääkarkut ja kaikki. Ja ynnä muita kuvitelmia. Ja ne on semmoisia pakoja, ne lyö kirveellä ja muuta tämmöistä. Joku tuli ja julisti evankeliumia. Tässä ollaan. Amen. Ja siellä valkeus tuli, heille koittaa valkeus. Se toteutui niin monella tasolla. Siellä sinä yönä, kun Jeesus sitten syntyi, niin siellä oli ne paimenet kedolla. Israelin kävijät monet on varmaan käyneet paimenten kedolla, eikö niin? Jo muutama kerta tullut käytyä. Ja siellä on jokaiselle kirkkokunnalle oma paimentenkin tuossa kyllä, mutta se on eri asia. Ei sen väliä. Se on vähän niin kuin tämä joulukin, että ei Jeesus joulun aikaa syntynyt, mutta nyt me voidaan juhlia sitä. Me alkusyksystä Lehtimaan juhlan aikaa varmaankin syntyi, mutta se on niin kuin meidän Israelin oppaista. Me yksi Ariel Sella sanoi jollain reissulla, kun ne esitteli meille jotain tärkeää kohdetta, niin hän sanoi suoraan, että ei se välttämättä täällä tapahtunut, mutta täällä sitä muistetaan. Ei Jeesus välttämättä jouluna syntynyt, mutta jouluna me juhlimme. Ja ihan voidaan juhlia vaikka joka ainoa päivä koko vuoden. Sehän sopii meille. Niin, siellä sitten olivat nämä paimenet. Sekin, että he olivat siellä yöllä paimenessa, niin sekin kertoo, että ei voinut olla keskitalvi vielä joulukuun, vaan se oli alkusyksy. Oli mahdollista paimentaa laidunta yölläkin. Niin siellä sitten sinnekin tuli enkeli julistamaan heille. Ajattele, kelle? Ne oli taas sen Juudan alueen roskaväkeä. Ei paimeneksi pyritty. Kukaan nuori tai lapsi ei sano, että minusta tulee isona paimen. Sinne jouduttiin, sinne meni ne, joista ei ole mihinkään muuhun. Sä kun oot tommonen, mene sinne paimene ja on ihan hiljaa siellä. Sinne meni ne, jotka ei muuhun pysty. Ja paimenia pidettiin lähtökohtaisesti kaikkia lammasvarkaina. Tästä syystä heillä ei ollut oikeutta todistaa oikeudessa. Heillä ei ollut normaalia kansalaisoikeuksia täysin. Ja se oli sitä väkeä, josta ihmiset ajattelivat, että no, kun nyt ei tarvitsisi vaan olla niiden kanssa missään tekemisissä. Jumala, että menkää sinne! Ja sinne meni enkeli ja sinne meni koko kuoro sitten hetken perästä laulavat ylistystä Jumalalle. Näille paimenille, roskaväille. Jumala katsoo asioita toisin. Ja se on hyvä. Eikö se onkin hyvä ihan meille kaikille? Ei ole monta inhimillisesti viisasta, eikä jalosukuista eikä muuta, niin Jumala on kuitenkin katsonut meidänkin puoleen. Se on armo. No, saa olla jalokin suku. Evankeliumi on kaikille. Ja saa olla vaurautta ja omaisuutta, mitä kaikkia. Niin Jumala etsii kaikkia ihmisiä. No, täällä sitten tapahtui. Ja ne menivät sinne katsomaan häntä, joka nyt juuri on syntynyt. Ja heidän sydämensä oli heti valmiit päinvastoin kuin Jerusalemin isojen herrojen. Heille tultiin oikein jalan syteen 100 000 kilometrin päästä selittämään tämä asia. Itämaan ruhtinaat tuli sieltä. Näinkin on oletettu, että nämä Itämaan viisaat miehet olivat näitä Danielin aikana Babyloniin pakkosiirtoa vieneiden juutalaisten jälkeläisiä. Sen takia heitä kiinnosti suuresti juutalaisten asiat. Ja ymmärsivät tätä tähtitouhua ja muuta. Voi olla näinkin, mutta emme voi sitä todistaa. No, joka tapauksessa he menivät sinne Herodeksen puhelin ja selitti tästä Messias-asian täysin. Ja siellä oli nämä ylipapit ja ynnä muut kirjanoppineet. Kukaan heistä ei takapuoltaan penkistä nosta. Ei. Älä väliä. Mutta paimenet pomppasivat kuin vieterit ylös ja ne lähti heti katsomaan. Mennään katsomaan sitä, mitä Herra meille ilmoitti. He löysivät. Samoin tietysti nämä tietäjät sitten menivät kyllä. Heillä oli käsitystä asioista. Ja heillä oli lahjoja tuotavanaan. Näiden ihmisten kohdalla toteutui kirjaimellisesti tämä. Kansa, joka pimeydessä vaeltaa, näkee suuren valon. Jeesus sanoi, minä olen maailman valo. Joka minua seuraa, ei vailla pimeydessä, hänellä on elämän valo. Ja se valo tulee tänne sisimpään, niin kuin tiedämme, se on tullut. Ja me ymmärrämme asioita, me näemme asiat toisin kuin ennen. Ja näemme itsemme toisin. Joskus ihmisellä on erittäin huono
näkemys itsestään. Ja ei edes myöntäisi itselleen koko elämän oikeutusta. Joskus ajattelee itsestään ihan liikaa. Ja ajattelee, että kun noin muut nyt vaan tajuaisi jotenkin jotain edes. Kun mä olin nuori ennen uskoon tuloa, niin mulla oli semmoinen slogan, mitä mä viljelin usein, ja se kuului tällä tavalla, että mikä kaikkia oikein vaivaa. Tämä on ihan totta. Mä oon aivan jonkunlainen ylpeys. Mutta Herran armon avulla mä tiedän, että mua taisi vaivata enemmän kuin ketään toista. Eli ylpeys. On sitä vieläkin, mutta se täytyy aina iskeä matalaksi välillä. Herran armon avulla se on mahdollista. Ilman Herraa ei olisi ollut mahdollista. Ja Herran armon avulla, kun näin olemme saaneet ja käsittää Jeesuksen, joka on tullut valkeudeksi maailmaan, me näemme totuudenmukaisesti lähimmäiset. Ja välitämme heistä. Silloin kun ihminen elää ilman Jumalaa, niin se on hyvin herkässä, että häneltä katoaa Jumalan mukana myös moraali. Hän on poistanut rajoitteet ja esteet ja hän omasta mielestään saa elää miten haluaa. Eikä häntä liiemmin välttämättä kiinnosta muut ihmiset. No onneksi on hyviä poikkeuksiakin. Mutta ainoastaan Jumalan antaman ymmärryksen eli sisäisen valon avulla voimme ymmärtää todellisuuden siitä, että mitä Jumala tarkoittaa lähimmäisiämme ajatellen. Lähellä sekä kaukana. Sen tähden tehdään lähetystyötä, vaikka se on vaikeaa. Mieleeni on jäänyt yksi hyvinkin puhutteleva yksityiskohta kirjasta, jonka luin, olisiko tästä 2-3 vuotta, semmoinen kirja kuin Mitä Jumala tekee Israelissa. Muistaako joku lukenut? Se on tosi hyvä. Yes. Mulla jäi mieleen siitä se Johnin ja Doronin, John Ortis ja sitten kaverinsa Doronin käynti Arielissa. Eli nykyisessä tuolla Juudeassa Samariassa, eli Jordanjoen länsirannalla, mikä on palestiinalaisten itsehallintoaluetta. Niin se puhutteli mua syvästi, että ne oli menneet sinne Raamattu kassin kanssa sinne johonkin aukiolle ja sitten niin ajattelin, että he muslimeille jakaa, oliko se Uusi testamentti ehkä niitä, ja sitten siellä lähtivät esittelemään siellä seisoskelleille muslimimiehille Uutta testamenttia, ja siitähän tuli kauhean härdelli ja ongelma. Ja kova väittely, ja desibelit nousi siellä, ja hyvä, että nyrkit noussui, ja hädin tuskin pääsi pakenemaan autonsa, ja vielä autossakin roikkuivat kiinni sitten, ja juuri saivat henkiriepunsa säästettyä, ja pääsivät pakoon sieltä. Mutta sitten, oliko se jo seuraavana päivänä vai myöhemmin, niin sitten Doron ja John, niin ne puhuivat keskenään, että se, miten me lähdettiin sieltä Arielista, niin se ei oikein tuonut kunniaa Herralle. Mennään takaisin. Ja ne lähti takaisin. Meni uudestaan sinne. Ja sitten taas keskustelivat siellä toriaukiolla muslimimiehen kanssa. Mikäs kirja teillä on? No tämä on Uusi testamentti, tämä kertoo Jeesuksesta. Ja kaverit, jaa, kertokaa vähän lisää. Mennään meille sisälle. Ja sitten hän soitti veljeltä, tuukko käymään, täällä miehiä, jotka kertoo mielenkiintoisia juttuja. Ja veli tuli sinne ja sitten tuli muitakin vielä ja sitten semmoinen ketjureaktio tuli, että ellen väärin muista, niin tämä kirjan kirjoittaja sanoi, että tämä prosessi vaikutti niin paljon, että 150 palestiinalaista muslimia on löytänyt Jeesuksen sen jälkeen, mikä prosessi tästä lähti liikkeelle. Kun he eivät antaneet periksi, vaan he, niin kuin Jeesuksen kylväjä vertauksessa, he kestävinä tuottivat hedelmää, ei antanut periksi. Tuli vähän turpaa ainakin, me meinasi tulla ja oli se vaara, että käy pahemmin, mutta me ajattelin, että ei kun Jumala on sanonut meille, että menkää Arieliin, niin silloin mennään. Ja menivät. Jumalan antama valo määräsi heidän toimintansa. Ja sitten pimeyden maassa länsirannalla asuville ihmisille koitti valkeus. Se on hieno käytännön sovellus ja näitä esimerkkejä olisi vaikka loputtomiin, mutta me alamme päättää ja nyt kun joulun valot syttyy ja on syttyneetkin jo, tai kausivalot, miten vaan halutaan, meille ne on kuitenkin, tuokoot ne kunniaa Jeesukselle, tuo meidän sydämissämme ja merkitsee meille sitä, että meidän sisimmässämme on
evankeliumin valo Jeesuksessa, Kristuksessa, olemme saaneet kääntyä omilta teiltämme pois ja saaneet suuren huojennuksen ja vapautuksen siitä, että minun ei tarvitse enää olla syyllisyyden alla, vaan mä olen saanut panna kaiken Jeesuksen laskuun, kun hän on sitä nimenomaan pyytänyt. Ainoastaan tunnusta syntisi ja sä saat armon. Jokaisella ihmisellä, niin kuin sielläkin Arielissa niillä herroilla, kavereilla ja kaikilla, edelleen tänä päivänä on kaksi vaihtoehtoa. Me voidaan antaa Jeesuksen vastata synneistämme ja saada armo. Mutta jos se kuulostaa huonolta vaihtoehdolta, niin on toinenkin vaihtoehto. Voi niistä vastata itsekin. Se on kammottava vaihtoehto. Se on niin huono vaihtoehto, että sitä vastuuta joutuu kantamaan loputtomiin kadotuksessa. Koska meillä ei ole semmoisia maksuja, millä me pystyttäisiin se hoitamaan. Ja sen takia me sydämestämme julistetaan evankeliumia ihmistä, anna sovittaa itsesi. Koska se annetaan lahjaksi uskon kautta. Maksaahan se aika paljon, kun synnit pitää tunnustaa. Että mä oon tehnyt syntejä. Jos mä en ole mitään syntejä muka tehnyt, niin miksi Jeesus sitten kuoli edes? Että ei olisi tarvittu koko juttua. Mutta ne oli niin kammottavat jutut, että se maksoi Jeesuksen hengen. Ja sen takia mun on syytä tunnustaa. Mä en selittele. Rehti peli. Pitää pysyä totuudessa. Silloin tulee armo. Ja kun me rakastamme totuutta, niin me annamme sen tulla kohti, vaikka se tekee kipeätä ja nöyryyttää meitä. Se on tervehdyttävää. Sitä se on, että hän, joka on maailman valo, tulee meille. Meihin. Ja sitten on tullut ja tulee kansalle, joka vaelsi pimeydessä tuolloin ja vaeltaa pimeydessä tänä päivänä. Me elämme ilman Jeesusta kuoleman varjon maassa, mutta Jeesuksen kanssa, vaikka täällä varjojen maassa edelleen eletään, niin me eletään kuitenkin valossa.